3 Lanzarotella. Me ollaan siis menossa shoppailemaan kauppakeskukseen. Me ei siis tiedetä oikein miltä se kauppakeskus näyttää, niin nähdään kohta. Ulkona on ihanan lämmintä ja siinä on paljon lämpimämpää kuin eilen ja toissapäivänä. Meille siis kestää noin 11 minsaa tätä matkaa. Täällä vähän tuulee kampaus pilantuu, mutta aika hienoa nämä maisemat. Me ollaan jo keskustassa ja ei ehkä enää kauan tätä matkaa. Toivottavasti vaan. Me ollaan perillä ja tää on tosi hieno. No niin, mennäänpä sisälle ja katsotaan mitä siellä onkaan. Ai ette kuule, niin siellä on musiikkia. Siis mä ajattelin, että mä en tuu tuhlaa paljon rahaa täällä, mutta kattokee mikä kauppa on mun takana. Ai että Bershka ja oikeesti täällä on kaikki niinku superhyvät kaupat. Tässä on kaikkea kauppoja. Siis siellä löytyy ihania Pandoran koruja, että me katsotaan laukkuja. Tää kauppa on vähän samanlainen kuin Suomen Soopas. Ette arvaa ikinä mikä on eka paikka missä me käytiin. Mäkkäri. Mun hiukset näyttää niin, ai herranen aika. Se on ihan sama. Hyvää ruokahalua mulle. Siis me otettiin myös jätskiä ja mä rakastan Oreo jätskiä oikeesti. On siis Bershkassa nytten. Täällä on niin hirveästi vaatteita, että mä en edes tiedä mitä mä haluaisin. En siis vieläkään löytänyt mitään mitä voisin niinku ostaa. Sovitin just äsken yhdet farkut ja mä en tykännyt ollenkaan niistä. Lähin sovittaa tämmösiä. En mä tiedä. Näyttää aika oudoille, koska mä en oo tottunut käyttää tämmösiä. Siis mä pyysin mun äitiä tuomaan mulle joku niinku villapaita tätä, että mä voisin sovittaa näitten kaa. Koska mun mielestä tää toppi näyttää ihan hirveen niinku oudolle näitten kaa. Mä sovitin äsken nämä housut sen villapaidan kanssa ja ne oli niin hirveet, että Mä avasin mun hiukset ja me tultiin Poolbeariin, mutta mä en löytänyt täältäkään niinku mitään. Kaikkea koruja. Istuskelen täällä vaan. Mennään ensin Stradivariusiin. Yeah! Siis mä haluan katsoa tämmösen paidan. Ihan vaan joku tämmönen musta. Sitten nää semmoset tämmöset business lady housut. Sitten tämmöset leveät mustat kolitsit. Ja kaikki on mustaa, koska mä haluan mustia vaatteita, kun mulla on aika paljon vaaleita. Mä tykkäsin tosi paljon tästä asusta, joten mä otan tän. Me ollaan nyt Zarassa ja meni nyt ostaa nää farkut ja me ostettiin äitin kanssa samanlaiset, eli meillä on niinku matching. Accept. Mä katson Mangosta vielä yhden villapaidan. Mä tykkäsin sitä tosi paljon, mutta me ei nyt kerätä ostaa sitä. Ehkä me tullaan ensi kerralla. Huvan Evan kanava. On erittäin hyvä. Niinku 10 antaisi itsekin. Juu. Kello on 7:30 ja me ollaan menossa kotiin.
Tai siis kotiin hotelliin. Emme ehkä ihan kotiin olla vielä. Ja siis oikeasti mun jalkoihin sattuu niin hirveästi ja mä oon aika väsynyt. Ja sit mä teen kunnon shopping haul tuolla hotellilla. Mikä tuo rakennus edes on? No niin, ollaan jo hotellissa vihdoinkin. Ja me lähdetään nyt illalliselle. Elikkä mä kävin jo nyt suihkussa. Me syötiin siis jo aiemmin ja alan nyt nukkumaan, niin hyvää yötä mulle ja heippa kaikille.